Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö ensimmäisellä ollaan matkassa seitsemännessä lähdössä. Hyvin kiihtyy kolme Poetry in Motion kakko hakemaan johtopaikkaa. Kirjoituksen laukkaa 12 Stone Cape's Poe. Poetry in Motion kärkeen kun mennään ensimmäiseen karteeseen sen kantaan yksi Gabriella Larenta. Renta toista rataa ensimmäisenä tulee neljä Erikan yksi perässään kuusi Earl. Kolmas sisällä kaksi Lex Liberty ja kolmannesta ulkoa kärkyy kolmannelle viisi Safira ajaa eteenpäin. Niin neljäntenä toista rataa nyt kolmantena kahdeksan Double Revenge kohteen suosikki. Kolme Poetry in Motion tuo suoralle ja avauspuolikas sen nimi mennään aikaan 19.00 Viisi Safira kiertäy, kiertyy nyt toisen radan letkan veturiksi. Neljäntenä sisärataa pitkin juoksee yhdeksän Club Nord Star. Viides sisällä kymmenen bestseller Nyt neljäntenä toista rataa kahdeksan Double Revenge. Viidentenä yksitoista Anna Valpuri ja kuudentena puolestaan 13. She is Cecilia. Joukko päättävät sisällä 7. Stone Capes Poe, joka laukan jälkeen edennyt takaisin pääporukkaan. 8. Double Revenge, Ari tekee ratkaisun ja ajaa eteenpäin, kun on takasuoran aika ja kierros tulossa täyteen. Numero kolme Poetry in Motion tahtiin niin mennään aikaan 20,0. Rauhallinen avauslenkki tähän seitsemänteen lähtöön Toto 65-pelin neljänteen kohteeseen ja troikkaan suosikki pari nyt rintarinnan, kun on vajat puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Kolme Poetry in Motion, kahdeksan Double Revenge, siinä on siis kärkipari, sitten toinen pari on yksi Gabriella Larenta, viisi Safira, kolmas pari kaksi Lex Liberty, neljä Erika Nyks, neljäs pari yhdeksän Club North Star, kuusi Argent Earl, viides pari kymmenen Best Seller, yksitoista Anna Valpuri, sisärä taas 7 seitsemän Spill the Beans, kaksitoista Stone Gapes Bow, po. porka päättää toisella kymmenen She is Cecilia. Etusuoralla ollaan ja ollaan lähdössä viimeiselle kierrokselle. Kolme Poetry in Motion, Juha Utala kärjessä kahdeksan Double Revenge, Ari tulee sen rinnalla. Toisessa parissa on yksi Gabriella Renta, viisi Safira, ja vauhtijuoksuun on tullut tempoa lisää. 13 G. Cecilia kääntänyt kirin kolmannelle. parinoin jää puolestaan kuusi Argentööl ja 11 Valpuri kun viimeistä kertaa kohti takasuoraa 700 metriä matkaa maaliin kolme Poetry Motion kärjessä kahdeksan Double Revenge on rinnalla. Takasuoralla tulee täyteen toinen tonni kärki 2, kolme mennään aikaan 15-0. Vauhti kiristyy siis selkeästi toisella kiepillä ja ollaan lähdössä viimeiselle 500 metrille ja suosikkipari sinne tämän Tammakatran johdattaa. Johtava seuraa yksi Gabriella Larenta toisena toista rataa toisena viisissa Safira 13 Siissä Siiliä ja enää kolmannella etene. Aivan ulos kirjinkääntelee 12 Stone Capes Poe. Ja kun on 300 metriä matkaa maaliin kolme Poetry in Motion pitää otetta keula paikalla. Kahdeksan Double Revenge tulee puolittaisen ulkopuolella. Johtava seuraa yksi Gabriel Larenta ja loppusuora aukeaa ja Juha Utala, johtanut koko matkan numerolla kolme Poetry in Motion. Kahdeksan Double Revenge tulee vielä uudestaan kun on 100 metriä matkaa maaliin, mutta kolme Poetry in Motion Juha Utala vetää ja vetää startista maaliin saakka. Kahdeksan Double Revenge on kakkonen Gabriel Larenta kolmas. Poetry in Motion Utala.